kuvataan tänään beauty-juttua. Siinä on teemana 80-luku, se on tosi iso trendi tänä keväänä. Tämän päivän kuvauksissa meillä on aika paljon vaaleanpunasta, pastellisävyjä, metallivärejä, sitten on ihan vähän nahkaa myöskin. Aika värikkäitä meikkejä ja aika rohkeita luukkeja. Tänään tehdään kuvauksessa siis 6 erilaista meikkiluukkia. Ja kaikkiin niihin luukkeihin ammennetaan inspiraatio 80-luvulta. Mun oma suosikki ehkä näistä kaikista luukeista on se, mikä tullaan tekemään ekana. Eli meillä on tosi sellaiset glossit, punaiset posket, överiposket ja sit matchaava glossi, punainen huulipuna. Et se on mun mielestä tavallaan simppeli, mutta näyttävä.